No, mä teen aika monta hommaa. Meillä on silleen, että meillä on 4 eri ryhmää ja meillä vaihtuu ne viikoittain. Niin mä oon ollut puutarhahommissa ja nyt mä oon logistiikkaryhmissä. Tää mä ajataan nurmikkoa, harvoidaan, simuroidaan puutarhahommissa ja nyt mä oon tuonut tukkuu, ollut köysimiehen veneessä ja vienyt ruokaa leireille. No varmaan köysimiehen oleminen on varmaan kiva mun mielestä. Joo, on. Tää on just se syy, miksi mä haen tää, koska mä haluan oppia kaikkea uutta. Mä oon sellainen ihminen, joka tykkää tietää aika monessa jutussa jonkin verran ainakin. Niin tää kiinnostaa mua, sen takia mä haen tänne. Vapaa-ajalla me järjestää toimintaa. Sitten jos ei halua olla siinä toiminnassa, niin voi vaan vaikka olla mökistä tai mennä kävelemään yksin. Sillä ei mitään väliä. Et kunhan viihtyy, niin se on hyvä. Kivoin leiripaikka on varmaan Sofian lehto, kun se on, sille, se on vähän avara. Ja se on, niin, siinä on hienot maisemat rannikkoa. No mä en voi hakea tän uudestaan, kun sen suomaa 18. Tää on vaan 16-17-vuotiaalla. Tää on kyllä ihan kiva paikka. Tänne kyllä kannattaa hakea. Täällä oppii paljon erilaisia asioita. Ja täällä voi ulkoilla aika paljon. Et ei tarvi olla aina jossain pöydän äärellä istumaan. Mä oon keittiössä. Teen pakkailen juttuja näille leireille. Ja teen ruokia ja salaatteja ja tollasia. Mun työssä on kivointa. Työkaverit ja se, että mä saan oppia paljon uutta. Tää saari on mun mielestä kiva ja rauhallinen ja mä haluaisin olla täällä haluaisin tulla uudestaankin tänne kesätöihin. Mä oon käynyt täällä kerran leiripaikalla katsomassa, mutta en muuten. En ole ollut koskaan leiriläisen täällä. Mä hain tänne töihin, kun mä katoin Helsingin kaupungin kesätyöpaikkoja ja sitä kautta sit löysin tän. Mä en tällä hetkellä opiskele tätä alaa, mutta mä hain tälle alalle. Mä oon nähnyt täällä aika paljon peuroja, mutta en oikein muuta. No siis vapaapäivinä mä lähden kyllä Helsinkiin ja oon sit siellä muutaman päivän. Vapaa-aikana mä oon näiden muiden kesätyöläisten kanssa ja saatan käydä uimassa ja hengailen.